Akukan tarinasta mä tiedän sen verran, että hän on ilmestynyt pihapiiriin jossain kiekosten lähialueella. Ja joku ystävällinen ihminen on sitten ottanut Oton huolehtiakseen siitä ja tarjonnut Otolle ruokaa. Kukaan ei ollut kaivannut Ottoa. Ja sitten hän oli toimittanut Oton kiikoisten eläinsuojeluyhdistykselle. Mä ihan vaan Facebookia selasin. Ja sieltä tuli tämmöinen, että hei, haluaisitko olla osa tällaista kissojen pelastusta tai tarjota sijaiskotia vai kun siinä oli semmoinen, että mullahan on mahdollisuus. Mulla on nyt koti tässä aika valmiina. Valmistin pienen kissatarhankin tässä odotellessani, että mitä uutta elämää voi tulla. Ja se oli kyllä, kun olisi tipahtanut taivalta mun valmis lahja. Tässä on sulle homma. Että en mä osaa sitä kuvailla. Se oli joku tunne, mikä musta tuntuu, että tohon mä haluan tarttua. Meillä on tämmöinen varasto, josta me saadaan hakea kissalle sitten hiekat ja kaikki tarvittavat ruuat. Ja ainoastaan mitä kotihoitaja tekee on tarjoaa kissalle sen kodinomaisen ympäristön ja hoitaa kissaa niin kuin se olisi hänen omaansa. Kyllä niihin kiintyy, se on ihan selvää. Mutta sitten sitä aina miettii, että tai mä yritän puhua itselleni, että jos Otto saa kodin nyt seuraavaksi, niin sitten mä annan tilaisuuden vielä jollekin saada kodin. Et jos mä kaikki pitäisin, niin sitten ei tulisi niitä kotia tarvitsevia enää. Se on surullista, mutta samalla niin ihanaa. Sitten kun mä aina kerron sitä, että mulla on yhdistys tässä, joka huolehtii niiden kissojen terveydestä ja mulla on kuljettajat apuna tässä ringissä ja niiltä saa apua, koska mä en omista itse autoa, että sekään ei ole sitten. Niin se, että tunne siitä, että sulla on ammattilaiset siellä takana, että tämmöinen tavallinenkin tallaa ja voisit tarttua, kuitenkin aika haasteelliseen hommaan. Sitten kun se kissa tulee hiukankin tutuksi, niin joka päivä on sellainen tunne, että mä saan paljon enemmän kuin mä annan. Mä tarjon tän ympäristön, mutta se kissahan antaa sulle itsensä. Jotenkin se tuo sen siihen sen oman persoonansa. Ja aina kun tulee uusi tapaus, niin minusta on jännittävää, että mikä sieltä kuoriutuu.